vaan tekijä enkä pelkkä puhuja. Äänestä Keuruun elinvoiman puolesta. Jos haluat valita oikeudenmukaisen kuntapäättäjä, joka ei pelkää tarttua epäkohtiin ja joka ymmärtää, että haasteet ratkaistaan yhteistyöllä. Jos sä haluat alueen ja kuntapäättäjä, jolla on kykyjä ja verkostoja vaikuttaa Keuruun ulkopuolella, valitse mut! Joo, että miksi? Laitetaan kunnan asiat puntariin. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tapaaninhan jo tunnette. Äänestä numero 43. Terve! Remonttimiestä kannattaa aina äänestää. Pysy paikat kunnossa ja talous tasapainossa. Muista siis numero 44. Olen monialaosaaja. Pidetään Keuruu elinvoimaisena. Jos haluat kuntapäättäjä, jolla on avoimuutta, arkijärkeä ja rohkeutta ottaa asioita puheeksi.